Jämsänkosken tehtaan pääluottamusmies Jari Kallio. Miten työntekijät ovat ottaneet tiedon vastaan? Apella mielellä, totta kai apella mielellä, että ei siellä paljon hymyilyä näkynyt, kun tämä tiedotus tuonne levisi tuonne kentälle. Ja siellä suurin osa porukkaa, taikka suurin osa, mutta hyvin paljon oli myös tiedotustilaisuudessa mukana. Ja siellä kuulivat asian, niin kyllä siellä voisi sanoa, että jos ei ihan tippa tullut silmään, niin ei paljon muutakaan. 110 työpaikkaa vaarassa. Miltä lukema tuntuu? Hirveeltä. Kerta kaikkiaan karmeelta. Oliko päätös lakkauttaa PK5 täysin yllätys? No mulle henkilökohtaisesti oli yllätys. Toki osasin odottaa, että jotakin tulee tapahtumaan Pesosen Jussin kahden viikon takaisesta osavuosikatsauksen jälkeen ja lausunnoista, mutta en uskonut, että näin pahaa Jokilaaksoon tulee. Milloin työntekijät saivat ensimmäisen tiedon asiasta? Tänään 9.30 aamulla oli tiedotustilaisuus, missä työntekijöille kerrottiin asiasta. Miltä näyttää tulevaisuus? No, en ole jaksanut hirveän pitkälle nyt sitä vielä miettiä. Tässä on ollut sen verran paljon mietittävää tämä lyhyt aika, mikä tästä on. Mutta toivotaan ja uskotaan, että muut koneet täällä säilyy ja pyörii vielä pitkään. Pertti Leppänen, olet ollut 33 vuotta paperikone viidellä työntekijänä. Kyllä alusta asti, että kun se rakennettiin sieltä asti ollut tekemässä neuvolamittoja konetta ja nähnyt monenlaista sen historiassa. Mutta en olisi uskonut, että tänään tämmöinen ilmoitus ajaa kuulunut PK5. Tuli ihan yllätyksenä kanssa. Koulutustilaisuus, missä tuli uutta oppikassa, oli ilmoitusta lähtää tiedotustilaisuus. Tänä aamuna pidettiin siis koulutustilaisuus? Joo, olimme koulutuksessa uutta oppimassa ja uusia suunnitelmia, mitä on tulossa opiskelemassa. Ja loppui siihen, että lähti tiedotustilaisuus. Kävin koneellinen tullessa koulutusta tuli niin katsomassa läpi ja mielialoja siellä vaan tutkailemassa. Eipä siellä oikein korkealla mielialat ole. Kaikki siellä vuotsi samaa, että mitä pahaa ollaan tehty, mitä on jouduttu. Kaikki me kuitenkin yritettiin ja pitonne on ollut hyvässä laukassa tässä kesästä tuli syksyyn, kun tuli tämmöinen päätö. Ei tätä oikein kukaan sulattele. PK5 on kuitenkin suhteellisen uusi ja hyvin toimiva kone. Joo, sitä on uusittu ja pidetty uudella tasolla. Ja tälläkin kertaa oli uusia paperilaatuja, jotka alkoi vetämään ja niitä tehtiin. Ja mitä ei muuta pystynyt tekemään. Sillä tämä tuntui vielä, että miksi niitä kehitettiin, jos tämmöinen päätö nyt saatiin sitten tänään kuulla. Sekin on uudessa. Aika ohua. Miten yhtiö on mielestäni hoitanut tämän tiedotuksen? No, yhtiön puoli kyllähän se nyt on hoitanut varmaan median kanssa sen asian. Viralliset tiedotteet lähti varmaan 9.30 saman tien, kun se julkaistettiin, niin tulemaan. Ja kyllähän julkisessa välineissä varmaan on tiedotettu hyvinkin paljon siitä. Mutta työntekijät eivät välttämättä ole saaneet tietoa tähänkään mennessä? No ei, jos ei ne ole lukenut niitä julkisia välineitä tai mediaa yleensäkään, niin ei ne välttämättä ole saaneet tietoa. SC-paperia valmistetaan myös muissa tehtaissa. Herääkö kysymys, minkä takia juuri Jämsänkoski? No totta kai se herää ilman muuta, koska itse tietää kumminkin, mikä vitosen tilanne kannattavuuspuolelta on plussatulosta tehnyt ja niin poispäin. Totta kai siinä herää epäilys, tai semmoinen kysymys, että miksi Jämsänkoski, miksi ei joku muu? Okei, ihan samalla lailla, jos jossain muualla ollut, niin ne olisi siellä päässä sitten ihmetellyt, että miksi ei Jämsänkoski, miksi me? Näinhän se vaan yleensä käy. Että UPM on ilmoittanut kuitenkin, että tämän vuoden säästötavoite ja on ollut parantunut tulos koko ajan ja silti tällainen ilmoitus. No, tuohon voisi oikeastaan kommentoida. Mua niin kuin siinä suhteessa oikein tulee mieleen tämmöinen ajatus, kun Pesosen Jussin säästöohjelmatavoite jo ennen aikaisesti saatiin toteutettua. Hyvässä vauhissa oltiin ja saadaan todennäköisesti ennenaikaisesti. Tämäkö me saatiin siitä palkinnon?